Tuusniemen puolella ollaan aika syvässä korvassa. Korvassa sinns 6-8, niin kuin minä sanon. Aina pitää virittää vähän erikoisempia. Ei semmonen ihan tavallinen remontti, niin se ei oikeastaan ole minua varten. Terve vuo! Joku sinä koukuttaa tavallaan niin kuin ilmaisoo ihtiään videoihin kautta. Nyt on aika avaa tommonen täynnä näitä paskoja tiellä. Tämän jälkeen selvii varmaan vaikka mistä. Eihän minä ole kuin ihan tavallinen kaveri, kellä me tässä on.